kyllä, eli sieltä aloitetaan Törmänen, Lasse Saari, Ville Vähäkoitti ja Antti Vanhala nelikolla. Kyllä, eli uskon, että kentälliset on pysynyt muuten samoina tiistaista, paitsi juurikin Lasse on tullut tuonne Ahokkaan tilalle. Saa nähdä, kuinka paljon tänään sitten näiden kahden kärkikentän ulkopuolelle peliaikaa heruu tiistaina. 0-0 tilanteessa edetään. Helander antamaan siurajapotkua. Saa pallon uudelleen, sitten Jokinen lähtee nopeasti avaamaan. Mitä tekee Pippo? Pelaa alaspäin Embulle. Nyt löytyy loistavasti Pippo. Onko Lewis siellä takatolpalla? Ja Gary Lewis tekee sen 1-0. Juuri se mies, jolla sitä toivottiin. Ja siinä kyllä se tulee. 6.59 on kellossa. Gary Lewis siirtää 1-0. Aapo, Pippo Aution loistavasta esityöstä. Ja tilanne lähti tuolta Eemeli Jokisen loistavasta pystyavauksesta. Aivan loistavasti pelattu hyökkäys siinä. Aapo tiputti alaspäin Eemelille tiukassa paikassa. Ja teki liikkeen sitten itse pystyyn ja kukaan ei lähtenyt Aapoa seuraamaan, pääsi aivan vapaasti. Kun sitten tulee kyllä uskomaton maali. FC Rauma Jere Kyrkkö hiljentää tämän villintyneen monnarin. No huhu. 8 sekuntia tuon Lewiksen maalin jälkeen ja hiljaiseksi vetää tuokin osuma. Tänään pelaamassa kiekkokarhuja vastaan, siellä alkaa ottelu 4. Kun nyt saadaan sitten onnistuneesti tämä toinen puoli, joka käyntiin. Vanhala saa siinä kynärpäästä heti pientä osumaa. Siellä lähdetään Tomppa. Korkea pallo! Oi, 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 oi! Tom Korolainen! Nyt on mielenkiintoista nähdä, hyväksytäänkö maalia. Lähti ottelun alussa. Tämä futsalkin on kuitenkin kaksin kamppailuihin perustuva laji ja Törmänen! Oi, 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 oi! Törmänen! Nyt oli sitä henkilökohtaista taitoa. Törmänen nousee keskikentältä asti. Jälleen Rauma. Rohkeasti maalivahti pois ja nyt he ovat hieman kyllä hätää kärsimässä, mutta ja nyt on Tom Korolainen tyhjän maali edessä. Ei pääse laukumaan ja nyt avautuu Raumalle läpi ja Kanerva on siellä ja tekee kuulkaas 3-2 tässä näin. Ajassa 32-16. Tiukoilla tässä väistämättä vielä joudutaan. Kuusisto pelaa ylöspäin, siellä on Sireen. Lewis on pallossa. Autio, Gary Lewis ratkaisee! No ei välttämättä vielä ratkaise, mutta tykittää joka tapauksessa 4-2. 3 minuuttia 15 sekuntia on ottelua jäljellä, kun Rauma pyörittää asunmaan, vaihtaa nopeasti puolta siitä, aukeako siitä paikkaa. Nyt on kyllä keskellä tilaa ja siinä on Kyrkkö ja siellä on Kanerva. Ja Kanerva tekee vaan sitten jälleen kerran tässä illan toisen maalinsa. Kun siellä reunoilla, että sieltä välistä ei pääse syöttöjä antamaan ja silloin ei pitäisi hätää olla niin kauan kuin pallo siellä reunoilla pyörii. Kyllä, siinä Lewis pääsi jälleen läpi ajoon murtautumaan. Ei onnistunut tällä kertaa. Joten vielä ollaan 4-3 tilanteessa. Riemulla 3 joukkuevirhettä. 2 minuuttia jäljellä tällä hetkellä. Ja Tom Korolainen menee tyhjään maaliin. Tom Korolainen jälleen kerran. Nähdäänkö tässä vielä hattutemppu alle minuuttiin? En tiedä siitä, mutta joka tapauksessa Tom Korolainen. Sitten Rauma lähtee kohta viimeiseen rynnistykseensä. 1:15 jäljellä. 2 maalia Riemuun edellä, 5-3 ovat lukemat. Joukkuevirheitä on vasta 3, joten niistä ei pidä tai tarvitse välittää. Asunmaa on pallossa, Asunmaa laukoo ja nyt se pomppii taas. Siinä on kyllä Valleenyksellä paikka ja voi hyvänen aika sentään. Peli on 5-4. 1:04 jäljellä. Erittäin jännittäviä hetkiä eletään. Nyt nähdään, miten tämä homma hoidetaan loppuun. Valleenius, 5-4 maalintekijä, pelaa Helanderille. Siinä on paikka, oi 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 oi. 5 sekuntia. Nyt pelataan fiksusti tää. En usko, että Riemulla enää mitään hätää. Kanervalle pelattiin se paikka sinne maalin eteen, mutta miehen taisi mennä omien jalkojen välistä. Sämpy avaa. 2 sekuntia. Ei ehdi kyllä enää. Kyllä Riemu tämän ottelun voittaa. Se on siinä. Kyllä, kyllä. Aivan loistavaa. Mielettömiä vaiheiden jälkeen liikunnan Riemu ottaa toisen peräkkäisen voittonsa. Tällä kertaa FC Raumasta, vanhasta kiistakumppanista, lukemin 5-4. Se on 6 pisteen viikko. Se on 6 pisteen viikko ja näkyy, että joukkueelle maistuu suhteellisen hyvin.